Seuraavana Suomesta on the ice representing Finland. Siellä Suomen entinen jäätanssihuippu Petri Kokko ja vaimossa Susanna Rahtamo on juuri palkittu eurooppalaisella hienolla European Olympic Laurel Awardilla ja siksi ei ole paikalla. Onnea Susanna Rahtamo. Samalla kun jäälle liukuu Suomen ensimmäinen edustuspari tässä jäätanssin vapaatanssikilpailussa Finlandia Trofissa upeat 23- ja 27-vuotiaat Juka Orihara, Juho Pirinen ja he tulevat tänään nyt räjäyttämään pankin meille Chicagon tahtiin. And now, ladies and gentlemen, the keeper of the keys, the countess of the clink, the mistress of Murderers Row, matron Mama Morton. Ask any of the chickies in my pen. They'll tell you I'm the biggest mother hen. I love them all and all of them love me. Because the system works, the system called Wow. Musta tuntuu, että mä en hengittänyt 4 minuuttia. Sen verran jännitin heidän puolestaan, mutta turhaan jännitin, koska onhan tässä nyt yksi maailman huippupareista. Siis ihan mielettömän askeleen ja loikan ovat ottaneet eteenpäin sekä teknisesti
että varsinkin minusta nyt taiteellisesti. He ovat löytäneet oman linjansa ja löytäneet itsellensä sopivan koreografin Italiasta yllättäen edelliset mestari jäätanssijat Massimo Scali, Luca Lanotte ja koko porukka. Muun muassa Broadway-tanssin asiantuntija on ollut auttamassa heitä tähän Chicago-musikaaliin. Aivan loistava koreografia ja aivan mielettömän hienosti musiikin tehtyä nyansoitua liikettä. Onneksi olkoon. Onnistunut ohjelma. Kerta kaikkea. Kyllä täytyy sen verran sanoa, että siis kyllä mielestäni jo viime kaudella sillä Merenneidolla he jotenkin niin kuin nousivat aivan uudelle tasolle. Ja jos Juka Orihara silloin Merenneitona loisti, niin hän siis kimaltaa kuin timantti tässä Chicagossa. Mutta se ero tulee nyt siinä, että tuon timantin vierellä loistaa smaragdi. Ja se on Juho Piirinen. En tiedä, voiko niinku tällä tavalla... Voi sanoa, meni jo. Mä tarkoitan, että siis voiko niinku tulla näin tunteelliseksi, näin iloisesta ohjelmasta, että mullahan tuli siis itku silmään, koska usein se tulee niin semmoisesta jostain tosi mielettömän rauhallisesta, taiteellisesta. Mutta tässä oli tätä menoa, svengiä ja se ilo, millä tämä kaksikko tähän Chicagoon meidät ja nämä upeat elementit. Ja se, mikä tässä on minusta odotettavissa tämän kauden aikana, miten tämä tästä kypsyy. Joo. Koska heillähän on nyt sitten Julia Turkkilan, Matias Veslyssin upean viime kauden jälkeen myös edustuspaikka tällä parilla sekä Euroopan mestaruusjäällä että maailmanmestaruusjäällä. Ja se tuo ihan erilaisen lähestymistavan koko vuoteen, kun tiedetään, että me tulemme menemään sinne, me tulemme esiintymään niilläkin jäillä. Ehdottomasti. Ja tuollahan nyt nähtiin pieni horjahtaminen esimerkiksi Twiselissa ja nyt tässä esimerkiksi koreografisessa askelsarjassa Juho antaa palaa. Ja hän saisi antaa palaa vielä hiukan enemmän ja uskon, että sitä tullaan näkemään. Kotiyleisö luo aina semmoisen pienen innostuksen, mutta myös jännityksen, että kuinka tämä nyt otetaan vastaan tämä uusi ohjelma. Ja mä uskon myös siihen, että tämä tulee nousee vielä ihan uudelle tasolle tämän kauden aikana. Meillä on 2 huippuparia tällä hetkellä. Se on aivan fantastista. Maurizio Margalio siellä jälleen. Tutut sormimerkit. Tutut sormimerkit. Hyvä tiimi, loistavaa työtä. Neil Brown siinä vierellä toisena valmentajana. Aivan loistavasti tiimissä saavat nämä 2 tehdä töitä. Maurizio varsinkin on yksi maailman huippuvalmentajista ja on onni ollut saada hänet Suomeen valmentamaan jäätanssia. Hän ja tiiminsä ovat nostaneet suomalaisen jäätanssin ihan maailman huipulle ja nyt sitten ainakin Euroopan mestaruuskisojen palkintopallille jo viime vuonna. Se pieteetti, jolla koko tiimi tekee töitä, on ihailtavaa. Haluan tässä kohtaa lähettää erityisterveiset vielä tanssinopettaja Sini Parkkiselle. Hänen kädenjälkeensä ehdottomasti näkyy kaikissa näiden ohjelmien pienissä nyansseissa. Ja siellä on pienet kauneuspilkut kummallakin ja niin kuuluukin. Tämä on ollut tietysti suuri, jollain tavalla ehkä riskikin lähteä tähän Chicagoon ja tuoda erilaiset roolit esille sekä naisen että miehen osalta. Ja minä pidin siitä. No niin, kuka johtaa tällä hetkellä kilpailua? Ennätyspisteensä tältä kaudelta 105 ja 91. Niiden yli mennään 106-80. Vielä jäädään pikkasen näissä vaikeustasoissa askelsarjoissa, varsinkin askelsarjoissa, mutta sitä työstetään samoin kuin ohjelman sujuvuutta vielä eteenpäin, mutta loistava alkukaudelle. Juka Orihara, Juho Pirinen, mainiota työtä.